on Hanna. Mä oon ollut MIBin jäsen 3 vuotta. Mä lähdin etsimään vertaistukea silloin, kun palasin töihin esikoisen perhevapaalta ja löysinkin porukan, jonka kanssa alettiin rakentamaan MIBin toimintaa täällä paikallisesti. MIBi on positiivinen verkosto ja sen mukana pääsee osallistumaan ja vaikka kehittämään verkoston toimintaa ihan oman mielenkiinnon kohteiden mukaan. MIBi on verkosto, johon kannattaa kuulua. Liity sinäkin.